Eli back in action. Peräti 2 vuorokautta myöhässä. Koska tauko vähän venyi. Mutta nyt olen taas valmis ja voimme tehdä tämän tehtävän loppuun. En edes muista, mitä piti tehdä. Joten katsotaan. Speak to Falk Firebird. Bird. Miten sanasta parta voi saada sanan lintu? Blue Palace. On aina ollut niin loistava paikka. Eli siis, mä olen nyt näin 2 vuorokauden aikana, jonka mä olen nyt myöhässä, niin mä olen päättänyt jo, minkä pelin mä aloitan Let's Playnä. Ja se tulee olemaan ihan oikeasti Let's Play. Eli alusta asti loppuun kaikki videot. Mä en ole kovin hyvä sekoilemaan peleissä, niin kuin jotkut. Että minä vähän tällaisella rauhallisemmalla linjalla, niin kuin kaikki muut, mutta ehkä täältä tulee tällaisia helmiä, en minä tiedä. Välillä saattaa tulla. Ajatuksen juoksu nyt tällä hetkellä ole kaikkein reiluin. Milloinkohan mä edes tapasin sut, mä en muista. Näin varoituksia. Varoituksen sana kuuluu näissä, että vaikka nämä on läpipelua tai let's play ja tällaista, niin mä en kauheen usein kuuntele, mitä noilla on sanottavaa. Että mä saatan puhua päälle paljon, jos mä nyt pystyn keskittymään asiaan. Hankkikaa lisää ruokaa toivotusmaahan. Joo, sä sanoit ton jo. Joo. Annaksä mulle jota? Peräti kultaa. Noni, se tehtävä on tehty ja periaatteessa sitten pelailu voisi lopettaa tähän, koska mä en Skyrimiin vielä ala pelata sillä Let's Playnä, mutta heti tän ekstranen joku toinen tehtävä tähän, ettei tästä toisesta videosta tuu kauhean lyhkäinen. Sitten mä onnistun valitsemaan jonkun ihan himopitkän tehtävän ja se täytyy tehdä loppuun asti, koska, no, moraali ja en mä oikeastaan tiedä. No, katsotaan joku kiva tehtävä. Toi on mulla kesken vielä. Arngeir. Dadadadadada. Periaatteessa tekis mieli tehdä joku semmonen, jossa on joku miekan palautus, koska niitähän mulla riittää. Tässä olisi tappelua. Tosiaan ok. Ei sitä. Näin tämä. The Taste of Death. Koska me haluamme tapella, tai minä haluan, menemme luolaan ja tappelemme siellä vihollisia vastaan. Niin, tosiaan. Se on noinkin kaukana. Niin tosiaan, se peli tulee, jota mä rupean pelaamaan Let's Playnä, niin se on jotain, mitä te ette löydä suomeksi. Joten mä ajattelin, että sen takia se olisi kans hyvä, koska kukaan muu ei ole tehnyt sitä mitään. Ja jos mä nyt saan ollenkaan Skylandsia toimimaan nopeammin Frapsin kanssa, niin sit mä rupean pelaamaan myös sitä. Tämäkin jäi tekemättä viimeksi. Staminaa vähän lisää, niin voi kantaa enemmän aarteita mukanaan. Sitten pitäisi päättää enää, mihinkä se. Mihinkä se laitetaan se?
Joo, ei. Ei riitä pisteet. Ja tämä. No, se ei ollut vaikea päätös. No, no samat jutut, mitä toi sanoo koko ajan. Mä kuulun ne 10 kertaa. Okei, sillä on aika laaja tarinavarasto. Ja ne oli ekalla kerralla ihan mielenkiintoista kuunnella, mä itse asiassa oikein jäin kuuntelemaan, mitä se sanoi. Mutta nyt ne alkaa tympiä, koska ne on... Se toistaa noita juttuja kauheasti. Shadowmeren kanssa täytyy mennä hirveän varovaisesti alas kaikkialta, koska... No mä taisin mainita viime kerralla jo, että se on ainoa laatuaan. Tietenkin voisin nauttaa myös jostakin sen tehtävän, jossa mä saisin Frost-nimisen hevosen. Mä en oo sitä... Se on ainoa hevonen, joka mulla puuttuu tässä pelissä. Täytyy kyllä mainita Skyrimin oivista kalastustavoista, että mäkin haluan oppia. Sä menet tonne veteen ja sit kun sä saat tän kursorin siihen kalan kohdalle, niin sitten se työntää sen vaan taskuussa. Juu, mäkin menen kalastaa ja työnnän taskuun kaloja. Siellä ne säilyy ja sinne ne myös kuolee. Aa, karhu. Mä kuuntelin, että mikä ihme töminä sieltä mun perästäni kuuluu. Haa, siinä tuli pakollinen hutilyönti. Ei tarvitse tehdä enää tässä videossa. Pitäisikö mun odottaa sitä mjollia? Ei. Kyllä se pärjää. Se on niin fiksu kaveri, että... Ai moi! Täällä on joku nainen. Lähdekö sä mukka? Kivat silmät sul. On ne kivat. Onko se noin paljon mua lyhyempi? Kerrankin minä on pidempi kuin joku muu. Oikeassa elämässä aina saa katsella kaikkia ylöspäin. Sellaista se on se 150 senttisen elämä. Sit koettaa kovasti olla haukottelematta tän. Mä en tiedä yhtään miltä se kuulostaa tässä mikrofonissa. Kas, eläviä kuolleita. Ei taas näitä huutelijoita. Mä en pidä niistä yhtään. Kas, multahan loppuu elämä. No, en kyllä tommoista pelää. Sori. Se oli noinkin tehokas. Mä en kattonut, että se on hirveän tehoton tää tulihuutokin, niin on kai se on kehittynyt tässä ajan mieltä. Ebony War Axe. Siitä saa paljon rahaa. Otetaan se mukaan. Haluaisitko se parantaa minutkin? Enkä. Miksi minä aina? Ai minä saan mennä siellä edessä. Nyt ei ole paljon rahan arvoisia kavereita. Joo, me huomattiin se jo. Kiitos kun teet itsestään selviä huomioita. Olet ihana. Wow. Ne ei ole niin kestäviä kuin ne Deathlordit. Toisaalta en kyllä ihan heti haluaisi tavatakaan sellaista toista. Mikä helvetti se oli? Nää. Joo, sori. Tänään saattaa olla... Ei ole ehkä niin... puhelijasta settiä kuin mitä oli eilen. Tai silloin... Silloin 2 vuorokautta sitten, koska tota...
tosiaan, niin mä en ole, mua ei ole luotu sekoilemaan ja puhumaan koko ajan. Ketään ihmistä ei ole luotu sellaisen. Niin tota, aina välillä saattaa tulla tommosia turhia kohtia, missä mä oon ihan hiljaa tai... Mä yritän aina kyllä keksiä jotain järkevää sanottavaa, mutta... Kyllä te tuutte jossakin vaiheessa huomaamaan, että mun järkevät jutut ei ole teistä ehkä kovin... Kovin viihdyttäviä. Sitäkkiä pois. Hei, moi. Ai sä oot Eolan kaveri. No ei sitten. Ja säkin oot Eolan kaveri. Mä en sitten sano sen mulle. Oli... Tuli taas semmonen fiilis, että joo, kohta mä